Tietenkin se edellyttää, että kaikki toimii sensitiivisesti, uhria kunnioittavasti ja sillä tavoin. Mutta uskon, että tätä opetusta ja koulutusta tänä päivänä jo kyllä on riittävästi saatavilla ja myös sitä ohjataan sitten eteen, myös muissa tahoissa. Joo, poliisi tietenkin toivoo, että mahdollisimman aikaisessa vaiheessa tehtäisiin se rikosilmoitus, mutta ainahan se ei ole mahdollista. Joskus tällä asianomistajalle uhrilla tulee nämä tapahtumat mieleenkin vasta vuosien päästä tai on valmis työstämään niistä vuosien päästä, mutta toivotaan, että tulisi mahdollisimman pian. Ja sen jälkeen, kun tämä asianomistaja on kuultu poliisissa, niin katsotaan, riippuu tietenkin iästäkin, niin hänet ohjataan sitten eteenpäin, keskustellaan hänen kanssaan. Eli jos on kyse nuoresta, niin sitten on erilaisia paikkoja, on tyttöjen taloa ja poikien taloa ja väestöliittoa. Ja sitten tietenkin nuorisopsykiatrian näin. Ja alle 18-vuotiaistahan tehdään sitten niitä lastensuojeluilmoituksia ja niiden viranomaisten kanssa sitten yhteistyössä neuvotellaan, että mikä olisi se paras sitten hoitopaikka. Ja monellahan on jo sellainen hoitokontakti jo ennestäänkin, että kulkeutuu niin kuin normaalisti. Ja sitten aikuisista, jos on kyse, ja silloinhan yleensä naisista kyse, jotka joutuu seksuaalirikoksen kohteeksi, niin on sitten tukinaiset, mihin me ohjataan, ja rikosuhripäivystys, ja katsotaan aina tarpeen mukaan, miten se etenee. Ja kaikkihan sitä apua ei sitten otakaan vastaan, ja välttämättä kaikki ei ihan tarviikaan sitä, että riippuu niin ihmisestä, että se on niin henkilökohtaista toi, mutta pyritään sitten, kun on saatu poliisin puolesta kaikki asiat selviksi, tämä tapahtuma käy, niin sitten hoidetaan tämä, että on se jatkohoitopaikka jossain, jos sitä tarvitsee. Ja nythän on tietenkin hyvä asia se, että kaikilla näillä uhreilla, kun on seksuaalisesta väkivallasta tai hyväksikäytöstä kysymys, niin on oikeus saada tämä oikeudenkäyntiavustaja jo rikostutkintavaiheeseen, jo rikosilmoituksen tekemiseen, kuulusteluun. Ja myös sitten myöhemmin oikeudenkäyntiin, jos syyttäjä nostaa syytteen asiassa. Ja siitä voi myös joskus olla apua monella tavalla, kun pelottaa. Ja vaikka nyt poliisia tänä päivänä ei tarvitsisi enää pelätä, mutta se pelko on kuitenkin aika monella jossain tuolla taka-alalla olemassa. Ja niitä voidaan sitten niin kuin helpottaa. Toinen asia on tietysti hyvä, että on tukihenkilömahdollisuus myös, että nämä kaikki tulee joskus käytettäväksi samanaikaisesti, mutta et joskus on tietenkin se ilmoitus tehty jo ja sitten vain on muun avun tarve. Mutta. Joo, kyllä me poliisikin aina ohjeistaa tässä asianajan käytössä, että siitä neuvotaan aina ja kehotetaan, että ole mahdollisimman äkkiä yhteyksissä ja hommaamaan itselle. Ja se, että sitten uhrit myös saisivat oikeutta silloin, kun se vielä on mahdollista hakea, että seksuaalisen väkivalta ja seksuaalinen hyväksikäyttö rikoksina myös vanhenee. Tänä ei ole niitä rikoksia siviilielämässä, jotka eivät vanhentuisi sotarikoksina ja rikoksina ihmisyyttä vastaan. Tällaisina rikoksina ne eivät vanhene, mutta siviilielämässä ja täällä Suomessa niin nämä rikokset vanhenee kuitenkin ja sitten vasta myöhemmin vuosikymmenien jälkeen niin ei niille ehkä enää voida sitten oikeudellisesti tehdä mitään ja siitä on vaan se huono asia sitten seurauksena, että ihmiset kokevat, että heidän ihmisarvoa on loukattu hyvin syvästi, he eivät ole saaneet oikeutta asiassaan ja he ehkä ovat joutuneet maksamaan terapiakulut, monia sairaanhoitokuluja, kustannuksia on tullut paljon, he ovat maksaneet ne itse ja joutuvat ikään kuin sitten
yksin kärsimään tämän asian ja syyllinen saa kulkea vapaana. Nämä on sellaisia asioita, uskon, että nämä myös hoitopuolella tulee esille ja se voi myös olla voimaannuttava kokemus se, että saa oikeutta asiassaan. Mm-hmm. Tähän voi viranomainen puuttua ja siksi on juuri myös hyvä asia muistaa tämä, että lastensuojeluilmoituksen lisäksi sosiaali- ja terveysalan ammattihenkilön pitää tänä päivänä myös ottaa yhteys poliisiin. Mutta nämä ei tietenkään ole mitenkään rinnakkaisia sillä tavalla poissulkeviaan tämä, että hoitoonohjaus on totta kai aina se tärkein asia sitten pitemmän päälle kuitenkin, että psyykkisen avun saaminen ja toipuminen ja elämän jatkuminen ja elämän näkeminen positiivisena ja mahdollisuuksia täynnä olevana on kyllä niin kuin kuitenkin tärkeä asia ja siihen voi hoitoonohjaus myös sitten ja hoito auttaa. Ja siksi on niin kuin hyvä, että näihin tietenkin puututaan ajoissa, niin kuin sinäkin puhuit tuossa äsken noista mahdollisuuksista. Kyllä se juridinen puoli ja se rikosoikeudellinen puoli on tosi tärkeää, koska se myöskin antaa sen kuvan yhteiskuntaan, tai se oikean kuvan, että väkivalta on aina rangaistavaa. Väkivalta on aina tuomittavaa, että se ei ole pelkästään vaan moraalisesti tuomittavaa, vaan sillä on oikeasti seuraukset ja vastuu pitää kantaa. Mm. Se antaa sen signaalin myöskin, kun kynnys madaltuu ottaa viranomaisiin yhteyttä. Se on, niin kuin, se on rikos, se on väkivallan muoto, ei sitä selvitetä vaan moraalisella tasolla, vaan niin kuin sanoit, että se oikeuden saaminen niin auttaa sitä uhria myöskin toipumaan. Se on yksi osa sitä selviytymistä. Ja useinhan on myös niin, että uhrin läheiset ovat ikään kuin uhreina, että he myöskin tarvitsevat apua ja tukea. Ja sitä on myös saatavissa. Mm. Että ne todella koskee myös niin kuin sitä lähipiiriä sitten monella tavalla. Seksuaalirikoksista epäiltyjen kohdalla on jonkin verran hoitoonohjauspaikkoja Helsingissä ja muuallakin. Helsingissä on aikaisemmin kaupungilla ollut yksi seksuaaliterapeutti, johon voi ohjata, voi olla, että on jo enemmänkin. Ja Sexpo-säätiöllä on. Mutta näähän perustuu tietenkin vapaaehtoisuuteen. Eli pakottaa ei voi, ja sehän vaatii sen sitten, että yleensä myöntää, että on joku ongelma tällä epäilyllä, ja harvemmin myöntää tällaista asiaa. Ja sitten tietenkin, jos saa tuomion seksuaalirikoksesta, niin sitten on nykyään se on Riihimäellä tämä STOP-ohjelma, johon pystyy sitten hakeutumaan, mutta se edelleen myös tietenkin edellyttää sitä vapaaehtoisuutta ja myös sitä, että myöntää sen rikoksen, mihin on niin kuin toteaa, että on ongelma ja myöntää, että on syyllistynyt niihin rikoksiin. Ja se on tuottanut tuloksia, ihan hyviä tuloksia. Tosin ei näiden pedofiilien kohdalla, niin sanottujen pedofiilien kohdalla, joilla lasten seksuaalisia hyväksikäyttöä paljon, koska he on yleensä sellaisia, jotka kiistää ne rikoksensa ja ei haluakaan hakeutua tällaisiin hoitopaikkoihin. Ja näiden seksuaalirikoksiin syyllistyneiden tuomiothan vaihtelee riippuen, mistä rikoksesta tuomitaan. Että lievimmistä seksuaalirikoksista voi saada sakkoa ja sitten on ne 10 vuotta nämä törkeimmät, että se on rangaistusmaksimi. Ja sitten tietenkin, jos on useita rikoksia, mistä tuomitaan samalla kertaa, niin sitten voi mennä yli 10 vuoden, mutta muistelen nyt vähän aikaa sitten, niin on tullut 12 vuotta. Että se on niitä ihan huipputuomioita, mitä on tullut, mutta siihen tulee jo monta törkeitä tekomuotoa. Poliisille järjestetään tällä hetkellä koulutusta kohtaamaan seksuaalirikoksen uhreja. Eli poliisiammattikorkeakoulussa on sensitiivisyyskoulutusta. Eli sitä on ollut jo muutama vuosi. Että kohta on
näille nuorille tuleville poliiseille tulee, ja sitten jotka on pitempään jo ollut, niin on tällaisia erityiskoulutuksia just saman asian tiimoilta, että pyritään siihen, että kaikki, jotka on sellaisissa tehtävissä, että jos jossain vaiheessa joutuu kohtaamaan seksuaalirikoksen uhrin, ne on saanut tämän koulutuksen. Ja myös lasten kuulusteluihin on erityiskoulutusta, että sitäkin on nyt lisätty, ja pyritään siihenkin saada, että kaikki lasten, pienten lasten kuulustelut pystyisi hoitamaan siihen niin kuin koulutettu henkilö.